Kuten monessa muussa sähköpostiohjelmassa tai sivustossa, löytyy valmis roskapostikansio. Ja mitä tämä tarkoittaa? Monessa sähköpostijärjestelmässä on toiminto, joka yrittää arvata, onko saapunut posti roskatyyppistä vai ihan tavallista. Tämä ei perustu lukemiseen. Se voi joskus perustua siihen, kuinka monta vastaanottajaa tällä sähköpostilla on. Ja tällaisessa tapauksessa se voi päätyä tähän roskapostikansioon, vaikka se ei olisikaan roskapostia. Voit toimia tällä tavalla, jos haluat, ettei tietyn lähettäjän sähköpostia kohdella roskapostina. Eli avaa tämä. Eli klikkaa valitse sähköposti ja valitse täältä merkitse ei roskapostiksi. Ja tämän jälkeen vastaavat sähköpostit saapuvat tähän saapuneet kansioon eikä roskapostikansioon.